Hei vaan kaikille ja tervetuloa tänne Soivan Sammakon tarinatuokioon. Mun nimi on Pia ja tässä on Soiva Sammakko ja ihan kohta me luetaan satu yhdessä, mutta sitä ennen voitais laulaa tuo Soivan Sammakon tarinatuokion laulu ja te saatte myös siellä kotona laulaa ja leikkiä mukana. Terve vaan nyt tulkaa kuulemaan, kun satukirjan kannet aukaistaan. Voi tarinassa tapahtua mitä vaan, ehkä outojakin otuksia tavataan. On joku salaperäinen paikka nurin kurinen, mahdoton mahdollinen. On satumaa ihmeellinen, korvat hörölle ja etsi mukava asento. Kaikki tulkaa, kun alkaa sammakon satu tuokio. Kiitos. No hei, Soiva Sammakko. Juu, terve. Hei vaan teille kans sinne. Oletko sinä valinnut jo meille usadun? Joo. Tuossa on tuollainen joku tuollainen mies, jolla on todella hienot vaatteet ja sitten siinä on tuollainen lintu. Mm-hmm. No katsotaanpas, että mitä siinä oikein. Jaaha. Se on kuule keisari, se mies, kenellä on ne hienot vaatteet. Ai keisari. Niin. Ja tuo lintu näyttäisi olevan satakieli. Ja sadun nimi on siis Keisari ja satakieli. No, voitko alkaa lukemaan jo? No voinpa tietystikin. Arvatko, missä se keisari on oikein sitten hallitsijana, missä maassa olisi se keisari? No, onko se Kiinan keisari ratsastaa? No justiinsa se Kiinan keisari, kyllä. Kerran kauan sitten Kiinassa eli muuan hyvin rikas keisari. Keisarilla oli kaunis palatsi, joka oli rakennettu kallisarvoisesta posliinista. Palatsin valtavaa puutarhaa koristivat 10 kirsikkapuut. Puutarhassa asusteli myös muuan satakieli, joka oli ihmeellisen taitava laululintu. Jokainen, joka linnun laulua joskus kuuli, pysähtyi niille sijoille. Voi miten kauniisti se laulaa, sanoivat ihmiset. Eräänä päivänä keisarin luona kävi arvovaltaisia vieraita. Vieraat kehuivat keisarin palatsia ja sen puutarhaa vuolaasti, mutta sanoivat lopulta. Kaikkein kauneita oli kuitenkin satakielen laulu. Keisaria tämä hieman harmitti, sillä hän ei itse ollut milloinkaan kuullut satakielen laulua. Keisari kutsui palvelijan luokseen. Etsi lintu käsisi ja tuossa minun nähtäväkseni, hän määräsi. Palvelija kumarsi ja kiirehti etsimään lintua. Sillä keisarin sana oli laki. Palvelija juoksi hädissään ympäri palatsin puutarhaa, mutta ei löytänyt lintua mistään. Keisari kävi yhä kärsimättömämmäksi. Viimein eräs keittiöpiika muisti nähneensä satakielen. Voi se laulaa todellakin kauniisti, tyttö huudahti. Ääni saa aina kyynelet silmiin. Keittiöpiika lupasi johdattaa palvelijan satakielen luokse. Matkalla eräs lehmä alkoi ammua. Oi, huudahti palvelija oitis. Onpa sillä voimakas lauluääni. Ei tuo ole satakieli, vaan lehmä, vastasi tyttö. Vähän ajan kuluttua alkoi eräs sammakko kurnuttaa. Oi, huudahti palvelija taas. Nyt kuulen sen. Todella komea ääni. Ei tuo ole satakieli, vaan sammakko, vastasi tyttö. Joo, että sillä sammakolla oli tuossa sadussa komea ääni. No niin, oli vähän niin kuin sinulla. Voitko lukea pidemmälle? No voin tietysti. Juuri sillä hetkellä alkoi oikea satakieli laulaa. Kuunnelkaa, huudahti tyttö. Tuolla se on. Hän osoitti ylös kirsikkapuun okselle. Tuo pieni varpunenko, hämmästeli palvelija. Onpa se mitättömän näköinen. Sitten palvelija karautti kurkkuaan ja lausui linnulle. Arvoisa keisarimme on määrännyt, että satakielen on tultava palatsiin laulamaan.
Lauluni kuulostaa parhaalta luonnossa, totesi satakieli, mutta lähti kuitenkin palvelijan mukaan. Keisari hoviväkineen odotti satakielen esitystä henkeään pidätellen. Silloin satakieli aloitti laulunsa. Se lauloi niin kauniisti, että kyyneleet paluivat keisarin poskille. Sitten se aloitti uuden laulun ja keisarin sydän suli ihastuksesta. Keisari oli niin liikuttunut, että tarjosi kultaista ketjuaan palkkioksi satakielelle. Lintu kieltäytyi kiittäen. Se oli jo palkkionsa saanut. Näin liikutuksen kyyneleitä keisarin silmissä. Mikään palkinto ei voisi olla parempi, sanoi satakieli. Keisari määräsi, että satakielen piti jäädä hoviin. Lintu vietiin kultaiseen häkkiin asumaan. Se ei näyttänyt kovin onnelliselta, mutta lauloi silti aina pyydettäessä. Eräänä päivänä keisari sai lahjaksi mekaanisen linnun. Se oli pieni jalokivin koristeltu nukke, joka oli satakielen näköinen. Kun keisari painoi nappia, lintu lauloi yhden laulun. Onpa se hieno, ihasteli keisari. Se on kauniimpi kuin oikea lintu ja laulaakin yhtä kauniisti. Keisari painoi nappia yhä uudestaan ja uudestaan. Lintu lauloi aina saman laulun. Kun mekaaninen lintu oli laulanut 30 kertaa, keisari sanoi viimein. Kuunnellaan välillä oikeaa lintua. Mutta kukaan ei ollut huomannut, että oikea satakieli oli sillä välin lentänyt häkistään vapauteen. Ja niin mekaanisesta linnusta tuli keisarin uusi lemmikki. Se lauloi väsymättömästi keisarin työpöydän vierellä samaa lauluaan kerta toisensa jälkeen jalokivin koristeltu pyrstövälkkyen. Päivästä toiseen lintu lauloi keisarille, kunnes eräänä päivänä jokin mekaaninen linnun sisällä hajosi ja se vaikeni. Valtakunnan viisaimmat miehet yrittivät korjata lintua, mutta turhaan. Keisari antoi palvelijalleen määräyksen rakentaa uusi lintu, mutta siitä ei tullut mitään. Satakielen laulua ei kuulunut palatsissa enää milloinkaan. Lopulta keisari ahdistui lintunsa menetyksestä niin, että sairastui. Hän makasi vuoteessaan kalpeana kuolemaa odottaen. Mekaaninen lintu seisoi yhä keisarin sängyn vierellä, mutta sen nokasta ei kuulunut pihahdustakaan. Keisarin raukka sai tuskin hengitettyä. Oli kuin jokin olisi istunut hänen rintansa päällä. Laula, lintu, laula, kuiskasi keisari satakielelleen, mutta mekaaninen lintu pysyi vaiti. Yhtäkkiä keisarin ikkunasta lennähti sisään toinen lintu, oikea satakieli. Se oli kuullut keisarin pyynnön ja tullut auttamaan sitä hädässä. Kun oikea satakieli alkoi laulaa, keisari tunsi olonsa helpottavan. Hengitys kulki rinnassa kevyemmin ja keisari tunsi voimiensa palaavan. Kiitos, rakas satakieli, keisari henkäisi. Miten voin ikinä palkita sinut? Minä olen jo palkintoni saanut, vastasi satakieli. Liikutuksen kyyneleet ovat arvokkaampia kuin jalokivet. Sinun pitää jäädä minun luokseni ikuisesti, vaati keisari. Minä en voi muuttaa luoksesi palatsiin, sillä kotipesäni on kirsikkapuussa, vastasi satakieli. Mutta jos jätät ikkunan auki, tulen aina vierailemaan luonasi. Ja jos annat minun pitää vapauteni, vastalahjaksi minä kuljen ympäri maailmaa ja kerron sinulle kaikesta, mitä näen. Ja sitten satakieli lensi pois takaisin oman kirsikkapuunsa oksalle. Silloin keisari ymmärsi, että vapaus on arvokkainta, mitä kukaan voi toiselle antaa. Hän nousi ylös sängystään ja toivotti palvelijoilleen hyvää huomenta. Siihenkö se loppu? No siihen se loppu tällä kertaa, tuo satu. Olipa se kyllä kaunis. Minusta olisi kyllä mukava kuulla sellaista sata kielenlinnun laulua joskus. No se kyllä varmasti kuulostaa todella ihanalta. Mutta ulkonakin kyllä voi kuulla kaikenlaisia linnun lauluja. Niin monesti aarnitamme oksillakin istuu lintuja laulamassa ja sekin kyllä kuulostaa todella kivalta. Oletteko te käyneet kuuntelemassa ulkona jo linnun laulua? Kuuluukohan siellä teidän pihalla satakielen laulua? Kertokaapas meille, jos se teillä puussa laulaa. Niin minä kyllä ainakin haluaisin tietää. Ihan totta. Hei, kiitoksia tästä kerrasta. Mukava, kun tulitte tänne Soivan Sammakon tarinatuokioon. Pistäkäähän meille viestiä tulemaan sähköpostilla soiva.sammakko@gmail.com tai sitten
voi laittaa nettisivun kautta sieltä laatikosta, tai ihan oikean kirjeenkin voi laittaa postilaatikkoon, jos haluaa, tai Facebook-postilaatikkoon. Kertokaa ihmeessä, jos kuulette sitä satakielen laulua. Taikka jos teillä on jotakin satutoiveita tai laulutoiveita, mitä haluaisitte Soivan Sammakon kanssa laulaa yhdessä, tai sitten ihan vaan vaikka lähettää terveisiä, niin se kyllä onnistuu, eikös juu? Totta kai! Minä ainakin kertoisin terveisiä niin kuin kaikille nyt. No kerrotaanpa. Terveisiä kuulkaa teille oikein kovasti ja nähdään seuraavalla kerralla. Juu, heippa!